Noi, hyvää iltapäivää omasta puolestani. Pajusen Marjaana olen ja suunnittelija ammatillisesta kuntoutuksesta ja kuntoutusryhmästä. Ja olen ollut Kelassa 17 vuotta töissä, ensimmäiset 9 vuotta vakuutuspiirissä, ihan konkreettisessa asiakastyössä ja TYP-työssä ja näin eteenpäin ja tehnyt tätä kuntoutusta ja nyt sitten nämä viimeiset vuodet tässä täällä hallintopuolella suunnittelemassa, eli ohjaan kenttää, rakennellaan näitä tuotteita ja nyt ollut viime ajat TYP-hommissa, eli siellä sitä yhteistyötä rakennettu tähän maahan ja nyt sitten tullut neetit kuvaan mukaan ja olen tosi tyytyväinen niistä hommista. Mutta tervetuloa tänne omasta puolestani ja ihana nähdä valmentajia nyt ihan livenä. Olen lukenut tarjouskilpailujen valmentajan tiedot-osioita ja tietenkään en voi yhdistää sieltä, että kuka kukin on, mutta upeita kuvauksia oli työstä ja verkostotyöstä. Ja teidän osaaminen siellä tuli hienosti näkyviin. Kiitos siitä. Eli lähdetään tätä nuottivalmennusta liikkeelle viemään. Tämä mun esitys siirtyi tässä iltapäivälle. Vaihdettiin Sari Miettisen kanssa paikkaa, että mä olin tuolla eduskunnan yhdessä valiokunnassa kuulemistilaisuudessa ja sieltä ei voinut olla tavallaan pois, niin sitten jouduttiin siirtämään. Mä huomasin tuossa, kun tulin paikan päälle, että Johanna kertoi nyt vastasi kysymyksiin, mitkä varmaan tulee sitten esitän myös täällä, joten älkää häiriintykö siitä, että tulee toistoja. Eli alun perin, kun mandaatti tälle nuottivalmennuksen kehittämiseen meille annettiin, niin me lähdettiin siitä näkökulmasta, että meillä on työväline, siis Kelan ohjaamojen etsivän nuorisotyön TYPin sosiaalitoimen, ja nyt on tullut tähän myös TE-palvelut mukaan. Eli meillä on väline auttaa näitä NEET-nuoria. Ikähaarukka on varmaan tässä mainittukin. Tällä hetkellä kokeilussa on 16-30-vuotiaat. Eli ne 30-vuotiaat, jotka ei ole täyttänyt vielä 31. Että näin mennään tässä meidän ikähaarukassa. Kysytään paljon, mitä kuntoutusta se nuotti tulee olemaan. Se on ammatillista kuntoutusta. Kohta kerron vähän, kun mä en osaa tai tunne teidän taustoja niin tarkkaan, että kuinka hyvin tunnette Kelan kuntoutusta, mutta näette sen, että mihin sijoittuu tämä nuottivalmennus Kelan ammatillisen kuntoutuksen palveluvalikossa. Mutta sitä ennen me joudutaan aika usein perustelemaan tätä, että tämä ei ole sosiaalista kuntoutusta. Tämä sivuaa siitä, siinä varmasti on samanlaisia elementtejä, mutta se ei sisällöltään ole sitä, koska meille ei lakiperusteisesti kuulu sosiaalityö eikä sosiaaliohjaus ja siihen liitettävät muut toimet. Johanna on varmaan moneen kertaan sanonut, että nuotti käynnistyy kokeiluna. Me on sitä tämän vuoden loppuun asti. Tämä on tällaista Kela-tekstiä, että päätökset tehdään harkinnanvaraisena. Se tarkoittaa sitä, että se on lakipykälä, jonka kautta rahoitus tähän nuottivalmennukseen tulee. Ja lukumääräisesti on arvioitu sen budjetin mukaisesti, että on noin 800 nuorta nyt tämän seuraavan 7 kuukauden aikana. Voi kuulostaa vähäiseltä. Katsotaan, miten meidän käy. Sitten, kun me valmistellaan tässä tätä lakimuutosta ammatilliseen kuntoutukseen, joka on parhaillaan menossa ja laki tulee voimaan sitten ensi vuoden alussa. Siinä on pykälä nuoren ammatilliseen kuntoutukseen, niin sitten nuottikin muuttuu vakiintuneeksi palveluksi. Mä sen verran pysäytän, en ota tästä diasta vielä mitään, että tiedoksi teille, että viime perjantaina meillä oli ensimmäinen koulutus kaikille ohjaamojen, etsivän nuorisotyön, sosiaalitoimen, TE-palveluiden ja TYPin henkilöstölle. Neeteistä, tunnistamisesta, miten tunnistat NEET-nuoren, miten ohjaat Kelan palveluihin ja mitä ne palvelut ovat. Se on tallennettu se koulutus ja me toistetaan, koska niin suuri kysyntä oli, niin 13.6. meillä on toinen samanlainen vajaan 2 tunnin mittainen koulutus.
he tietävät, että miten tämä nuotti nyt toimii. Aika yksityiskohtaisestikin käytiin asioita nuotin sisällöstä läpi, että he osaa sitten tehdä töitä teidän kanssa. Tässä on vielä ihan dia siitä, että kyseessä on ammatillinen kuntoutus, että jos ei ole tuttua tämä Kelan kuntoutus, niin meillä on lain mukaan järjestettävä ammatillinen, vaativa, lääkinnällinen ja kuntoutuspsykoterapia. Ja harkinnanvarainen on sitten se määräraha sidonnainen ja siihen pääsääntöisesti kuuluu lääkinnällinen kuntoutus. Tässä kohtaa tämä on sitä harkinnanvaraista, koska tämä on kehittämistä ja asiakkaat pääsee, nuoret pääsee tähän ilman diagnoosia. Mutta tulee muuttumaan tuonne yläkertaan, mikä on ympyröity ensi vuoden alusta. Kuntoutusraha on iso asia. Tässä kohtaa voin todeta, me palataan tässä esityksessä myöhemmin siihen, että nuottivalmennuksen ajalta nuorelle ei makseta kuntoutusrahaa. Ja sanon vain tämän lauseen tässä ja jatkan sitten tuolla myöhemmin, että miksi. Kerron enemmän siitä nuoren toimeentuloturvasta. Äsken sivusin tätä kysymystä, että miten nuotti asettuu Kelan ammatillisen kuntoutuksen palveluvalikossa, mihin kohtaan. Me puhutaan täällä meidän työstöslangilla, että tämä on pre-vaihetta. Meillä ei ole aikaisemmin ollut näin matalan kynnyksen kuntoutusta, kun tämä nuotti on. Eli tässä ei arvioida ammatillisen kuntoutuksen edellytyksiä. Ja kyseessä on valmentava kuntoutusmuoto. Tähän keskelle on asetettu ammatillinen kuntoutusselvitys, joka on selvittävää ja arvioivaa. Ja nyt näiden neettien kohdalla me saatiin myös tämä palvelu mukaan 1.3.2018 alkaen. Eli meillä on nyt tavallaan kaksi palvelua tässä ilman diagnoosia kehikossa. Ja sitten tiedoksi teille, mitä täällä oikealla puolella oranssilla on nämä ammatillisen kuntoutuksen palvelut, jotka vielä edellyttävät sitä sairautta tai vammaa sinne taustalle, eli sitä diagnoosimäärettä. Ja tätä nyt me käydään tällä hetkellä tässä lainvalmistelussa läpi, että onko mahdollista esimerkiksi, että koulutuskokeilu tai TEAK tulisivat mukaan sitten näille nuorille, ketkä nuottiinkin pääsevät. Mutta vähän näette tästä, että mihin nuotti sijoittuu. Eli se on aika lailla, se on se ensimmäinen siellä, mikä tarttuu nuoren tilanteeseen. Tässä on ihan pohdittu dia siitä, mikä on sosiaalisen kuntoutuksen ja nuottivalmennuksen ero. Tätä joudutaan perustelemaan joka kerta, kun mennään puhumaan Kelan ulkopuolelle, mutta myös Kelan sisällä. Ja Kelassa ei ole lakisääteistä perustetta tehdä sosiaalityötä eikä sosiaaliohjausta. En lue tuota sosiaalihuoltolain 17 pykälää, mutta ei meidän toiminta liity mitenkään, tai ei sisälly siihen. Tässä on vielä kaksi laatikkoa siitä, mitkä on otettu ihan sieltä sosiaalihuoltolaista. Millaista on sosiaalinen kuntoutus versus mitä on nuottivalmennus. Ja jos mä käyn sen nuottivalmennuksen läpi, niin meillä on tässä henkilökohtainen valmentaja ja se on keskeistä, siinä on verkostotyö. Työtä tehdään ratkaisukeskeisesti ja käytetään toiminnallisia menetelmiä. Sitten tämä tuen tarve. Määrällisesti me oletetaan, että se on paljon vähäisempää kuin sosiaalitoimen puolella, ihan viikkotasolla. Tässä ei ole ryhmätoimintaa, nuori tavataan yksilöllisesti. Tämä ei sisällä työtoimintaa. Tässä ei edellytetä kuntoutussuunnitelmaa. Aika pitkälle tässä se ero tulee. Mennään siihen kohderyhmään ja miten tunnistetaan ja miten ohjataan valmennukseen. Täällä tuodaan edelleen esille tätä nuorten ikäryhmää, mutta katsotaan se, että heidän toimintakykynsä on heikentynyt. Ensimmäistä kertaa Kelassa kuntoutuksen puolella nuori voi hakea nyt kuntoutukseen ilman todettua sairautta. Eli hänen ei tarvitse toimittaa yhtäkään lääkärin lausuntoa tai lääketieteellistä selvitystä. No nyt meiltä kysytään paljon tämän ammatillisen kuntoutusselvityksen yhteydessä, että mitä sitten, jos meillä on sitä
lääkärinlausuntotietoa siellä taustalla. Eli nuorella voi olla sairaus, mutta me ei edellytetä sitä asiaa valmennuksen myöntämiselle. Tuossa myöhemmin tulee haastattelusta. Nuori antaa haastattelussa sitten luvan siitä, että nämä lausunnot saadaan toimittaa teille nähtäväksi, katsottavaksi, kun te valmistelette omaa työtä. Tässä on itse asiassa seuraava kohta on edellytyskohtakin. Eli valmennukseen pääsemiseksi riittää, että nuori itse haluaa sinne. Tai hänen kanssaan työskentelevä ammattilainen on arvioinut, että tästä nuotista on nuorelle apua. Ja koko aikahan sitä nuoren tilannetta ja palvelutarvetta arvioidaan ja tarkastellaan kokonaisvaltaisesti. Eli nyt se kokonaisvaltaisuus tulee sieltä toimintakyvyn määritelmien kautta esille. Mutta me ei painoteta mitään toimintakyvyn osa-aluetta. Tässä tuli kysymyksiä Johannalle ennen tätä esitystä tai ennen kahvia opiskelijoista. Eli opiskelijathan ei pääsääntöisesti nyt kuulu tähän kohderyhmään, koska heillä on se opiskelupaikka. Mutta nyt tässä on semmoinen tilanne, että meillä on tullut esiin opiskelijoita, jotka ovat hyvin höllästi tai irrallisesti opiskelemassa. Totuus on se, että heillä on opiskelut viivästyneet, heiltä ei tule suoritteita ulos. He ovat kirjoilla oppilaitoksessa ja heidän elämänsä ja elämäntilanteensa on hyvin epäselvä. Ja me ollaan otettu näitä opiskelijoita mukaan tähän ammatilliseen kuntoutusselvitykseen. Eli täällä tavallaan tehdään sitä arvioa sitten, että olisiko tämä palvelu sopima. Me tehdään sitä myös tämän nuotin kohdalla sitten. Et me ei voida tässä kokeiluvaiheessa niin kuin tyrmätä heti, että hei, sä oot kirjoilla siinä Stadin ammattiopistossa, että sulla ei ole mitään asiaa tähän. Päinvastoin se voi olla, että se hyötyy tästä paljon enemmän se nuori, jos se opiskelutilanne on siellä vaikea. Sitten meillä on tullut juuri näitä, kun kysyittekin, että jos on kuntouttavassa työtoiminnassa, niin meillä on tullut sellaisia tapauksia, jotka on yhden päivän sen 4 tuntia kuntouttavassa työtoiminnassa. Ja mun mielestä keskeistä siinä on se, että se kuntouttavan työtoiminnan ohjaaja on sen nuoren kanssa jutellut, että sä et tavallaan pääse tällä kuntouttavalla eteenpäin, mutta jos sä pääset sillä selvityksellä tai tällä nuottivalmennuksella, niin silloin kannattaa siirtyä. Ja tästä on keskusteltu niin kuin työttömyysturvan näkökulmasta, että miten nuoren toimeentulo tässä katsotaan. Ja meidän työttömyysturvan asiantuntijat on sitä mieltä, että ei ole mitään syytä pitää sitä nuorta niin kuin rahallisestikaan siellä kuntouttavassa, vaan on hyvä, että hän pääsee eteenpäin ja tässä nuotissa tartuttaisiin hänen tilanteeseensa. Mä en mitenkään halua niin kuin mollata sitä kuntouttavaa työtoimintaa, mutta kyllä meille selkeä näkemys on siitä, että on tilanteita, jossa nuori on niin sanotusti säilössä. Ja jos on tavoite, että mennään eteenpäin ja ohjaaja sieltä suunnasta arvioi näin, hän on asiantuntija, hän on nähnyt sitä nuorta pitkän aikaa. Ja jos hän suosittaa, että olisi hyvä päästä tähän Kelan nuottiin esimerkiksi, niin silloin se on ajankohtainen. Tästä tunnistamisesta. Eli meillä on nyt tässä meidän kumppaneille tehtävä. Ohjaamot etsivä, typpi sosiaalitoimi, TE-toimistot, muut mahdolliset tahot voi tunnistaa nyt neet nuoren. Ja nyt ihan uutena, niin kuin Johanna sanoi, niin he voi soittaa nuoren kanssa tai nuoren suostumuksella tähän Kelan vakuutuspiirin skyperinkiin. Mulla on seuraavalla dialla enemmän näistä skyperingeistä. Tai toinen tapa on se soitto Kelan kuntoutuksen palvelunumeroon, mikä on tällä hetkellä voimassa oleva toimintatapa. Eli tässä ilmoitetaan nuoren tiedot, ei kerrota nuoresta sen enempää. Ja meidän puhelinpalvelun asiakasneuvojat on koulutettu siihen, ei he lähde kyselemään sen enempää mitään tietoja. He ottaa sen ne yhteystiedot vastaan, siirtää sisäisesti meidän tänne, meillä on tekniseen järjestelmään, josta sitten nämä nimetyt neet kuntoutuskäsittelijät poimivat nämä asiakkaat ja ottavat yhteyttä. Ja tavoiteaika meillä on, mä vielä sen tuon esille, on 2 päivän sisällä. Toinen tapa on tunnistaa, ja nyt jo tulee, vaikka ei selkeää toimintamallia Kelan sisällä ole, niin on tässä Kelan sisäisessä etuuskäsittelyssä tällainen neet-nuori, ja ohjata häntä näihin neet-kuntoutuspalveluihin.
Eli näitä tapahtuu tällä hetkellä perustoimeentulotuen puolelta näitä tunnistamisia, työttömyysturvan puolelta, sairauspäivärahasta. Mutta tässä on tällä hetkellä, me työskennellään toisen Nuoret-nimisen projektin kanssa ja siellä kehitellään tätä tunnistamista niin kuin syvemmin ja laaditaan siitä mallia. Mutta nyt jo Kelassa tehdään tätä ilman, että on mitään ohjeistusta. Hyvä asia. Tässä on vielä niistä vakuutuspiirien SKYPE-ringeistä. Ja SKYPE-osoitteet on tässä, tämä materiaalihan tulee teille, niin 1.6. alkaen, eli perjantaista alkaen sitten kirjoitetaan sinne, kohta näytän sen kuvakaappausruudun tuolta, että mihin kirjoitatte nämä osoitteet. Eli jokaisella vakuutuspiirillä on oma osoitteensa. Tämä alussa on tämä työkyky.lantinen@kela.fi, eli tämä on läntisen vakuutuspiirin olemassa oleva tämmöinen SKYPE-ringiosoite. Tämä kuulostaa ihan hassulta, mutta ei ole luotu sitten uutta siihen, koska niitä käytetään jo TE-palvelujen kanssa, kun tehdään yhteistyötä. Ja sama on tuolla keskisessä. Eteläisessä, itäisessä ja pohjoisessa on perustettu sitten nämä uudet osoitteet. Ja me tuodaan ne vielä sitten sinne Kelan nettisivuille, mikä osoite teillä on, tämä nuottivalmennussivusto, että siellä on ihan oikea osoite. Nämä on nyt, mitkä me saatiin just ennen kuin me tätä esitystä rakennettiin, niin jos siinä on muutosta vielä, niin teille siitä totta kai ilmoitetaan siellä nettisivuilla. Mutta tämä on iso harppaus siitä, missä tilanteessa me oltiin tässä yhteydenpitoasiassa. Eli te voitte tänne soittaa, mutta myös tämä meidän kumppani porukat ilmoittaa asiakkaita tänne, ottaa yhteyttä. Tässä on vielä ihan, mä en tiedä kuinka harjaantuneita SKYPE-käyttäjiä te olette, voitte olla todella ammattilaisia. Jotkut ei ihan arvaa aina, tai mihin mä sen osoitteen laitan, niin tähän ruutuun. Joo. No tässä on sitten vielä niitä tilanteita tavallaan, mitä siellä nuottivalmennuksen palvelukuvauksessakin, jota olette silloin tarjouskilpailuvaiheessa käynyt läpi, niin että miten nuori tunnistetaan yhteistyötahoilla ja Kelassa. Tässä on ihan tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä tilanteista ja tämä on myös meidän talon henkilökunnalle tämmöinen pysähtymisen paikka eli, ja myös yhteistyökumppaneille, että mitä merkkejä voi olla siitä, että nuori voitaisiin ohjata Kelaan ja näihin palveluihin, erityisesti nuottiin. No ensinnäkin se, että on jo asiakkaana näillä kumppaneilla, mitä tässä on lueteltu. Ja siellä asiantuntijat ovat tehneet tämän nuoren kanssa töitä ja huomaavat, että siinä toimintakyvyssä on ongelmia, esteitä. Tämä nuori ei pääse eteenpäin. Nuorella ei tarvitse olla motivaatio katossa, kun hän lähtee tähän palveluun. Meillä on valtava odotus teitä kohtaan, että pystytte sen alun jälkeen sytyttämään sitä kipinää sen nuoren kohdalla. Että edes jossain kohtaa pystyisi luomaan pienenkin tavoitteen omalle tulevaisuudelle. Meillä on kuntoutuksen puolella paljon nuoria, ketkä on useasti keskeyttäneet opintonsa eri syistä. Ja me huomataan niitä, että niihin syihin ei ole oikeastaan kajottu, vaan se kaava toistuu. Ja näitä nuoria te tuutte varmasti tapaamaan. Moni nuori on sitten jo väsynyt hakemaan apua, kun apua on aika monessa paikassa, että se vaikuttaa jopa palveluviidakolta tämä maailma nykyään, että ei se ole ihan helppo. Meillä on nuoria, jotka on keskeyttänyt asepalveluksen. On nuoria, ketkä haluaa muuttaa elämäänsä. Eli me ollaan tässä, kun valmisteltiin nuottivalmennustakin ja näiden neettien yhteydessä, käyty monien nuorten kanssa työskentelevien asiantuntijoiden kanssa keskustelua näistä nuorista, että millaisia ne nuoret ovat. Ja kaikki melkein sanovat yhteen ääneen, että nuori haluaa aina muutosta, että ne kertoo kyllä, että ne haluaa muutosta. Mutta sitten se, miten se tehdään, mikä minun roolini siinä on, niin on hyvin vaikea täsmentää. Me tehdään ensimmäistä kertaa työtä myös nuorten kanssa, jotka ovat vapautumassa vankilasta. Ja heidän ammatillinen jatkosuunnitelmansa on epäselvä. Eli nämä nuoret tulee myös mahdollisesti mukaan tähän nuottiin. Ja myös se päihdeongelma, joka aina meitä kohtaa välillä tuolla kuntoutuksen puolella, niin näitä nuoriakin tässä on. Ja jos on sellainen henkilö, että haluaa muutosta, on saanut hoitoa ja
ollut päihdekuntoutuksessa, että pystyy tarttumaan tähän nuottiin, niin se on mahdollista. Paljon me kohdataan nuoria, kellä on erilaisia riippuvuuksia, päihteiden lisäksi peliriippuvuutta, vuorokausirytmit on ihan sekaisin. Sitten siellä ydinperheessä voi olla rasitteita, ero, kuolema. Näitä me aina kohdataan välillä. Sitten taloudelliset asiat ovat sekaisin. Moni on sortunut pikavippeihin ja ovat ulosotossa ja niin edespäin. Ja se voi haitata sitä eteenpäin menemistä. Ja sitten nämä nuoret, ketkä on muuttanut toiselle paikkakunnalle, niin aikuistuminen ja itsenäistyminen on tuottanut aika paljon ongelmia. Eli tämmöiset on aika semmoisia tyypillisiä asioita, mitä kohdataan. Jokainen nuori Kelassa, joka on poimittu ja ilmoitettu, tunnistettu, haastatellaan. Suluissa lukee, jos nuori tavoitetaan. Eli meidän käsittelijät on tuonut meille nyt aika paljon esiin sitä, että no montako kertaa he soittaa, kun he on jo 5 kertaa yrittänyt ja mitään ei tapahdu. Kyllä he yrittää edelleenkin, että osan saa kiinni ja osan ei. Meillä on nimetyt etuuskäsittelijät näihin NEET-nuorten kuntoutusasioiden käsittely ja nuori haastatellaan joko kasvokkain tai puhelimitse. Heidät on koulutettu käyttämään motivoiva haastattelun menetelmää ja nyt kun nuoren ei tarvitse toimittaa kirjallista hakemusta tähän kuntoutukseen, niin tähän on valmisteltu tämmöinen ilman diagnoosia haastattelurunko, joka pitää sisällään ICF:n toimintakyvyn osa-alueilta muodostettuja kysymyksiä. Eli sillä kartoitetaan sitä tietoa nuoresta. Eli nuoren ei edelleenkään tarvitse toimittaa mitään lääketieteellistä selvitystä. Riittää, että nuoren toimintakyky on heikentynyt, että hän ei pärjää ja hän itse toivoo pääsemänsä nuottiin. Niin se riittää. Tässä on yhteistyötä teidän kanssanne. Varmaan se on helpompi sitten, kun saatte käsin, tai voi olla pientä tekstiä tuolla. Tässä on sitä tietoa siitä, mitä tekee se Kelan nimetty etuuskäsittelijä. Tekee kuntoutuspäätöksen, hanketunnukset tulee perään siihen päätökseen ja lähettää sen kuntoutuspäätöksen liitteineen teille. Ja on tarpeen mukaan myös yhteydessä teidän kanssa, jos on jotain keskusteltavaa. Ja seuraa sitä kuntoutuksen etenemistä, eli me toivotaan, että te käytte käsittelijöiden kanssa sitten keskustelua siitä nuoren tilanteesta. Että ei käydä keskustelua siinä vaiheessa, kun on paljon ongelmia, vaan voi soittaa ihan muuten tai olla yhteydessä, että miten menee. Se olisi erittäin toivottavaa. No, mitä itse kuntoutuspalvelun tuottaja, eli te valmentajat, te saatte Kelasta sen päätöksen, se toimii maksusitoumuksena tälle palvelulle. Ja siellä on perässä aina tämä lakitunnus, että se on harkinnanvarainen 12 pykälän päätös. Ja sisältää tiedon tästä kehittämishankkeesta. Ja samalla lähetetään ne haastattelukoosteet teille ja ne kaikki selvitykset ja liitteet, mitä se nuori on antanut luvan, että voi laittaa mukaan. Ja jos siinä käynnistämisessä, siinä aloittamisessa on ongelmia, niin olkaa yhteydessä Kelaan, niin me tiedetään, että missä mennään. Ja tässä on vielä tästä näin, että nuorelle ei makseta toimeentuloturvana kuntoutusrahaa tänä vuonna, koska tämä ei kestä, on tämmöinen käyntikertamuotoinen palvelu, se ei kestä sitä 4 tuntia matkoineen, mikä on kuntoutusrahan edellytys, sen saamisen edellytys on noinkin tiukka. Niin tällä hetkellä nuori on sillä etuudella, millä hän aloittaa tämän palvelun. Jo hänelle voidaan maksaa toimeentulotukea ja työttömyysturvaa, näin. Tästä toteuttamisesta. Me ollaan luotu tänne taustalle ydinajatus, että nuotti on se, joka kannattelee nuorta. Me luotetaan teihin, me luotetaan nuoren antamaan tietoon. Riittää, että haluaa mennä nuottiin, eikä tavoitella sen suurempaa uskoa kuin muutoksen mahdollisuutta. Et nuori uskoisi siihen, että asioita on mahdollista muuttaa. Me ei haeta sitä, että tämän kautta tulee työllistyä tai tämän kautta pitää päästä opiskelemaan. Pääasiat nuori pääsee edes vähän eteenpäin omissa asioissaan. Ja tässä on tavoitetta siihen, mitä me yritetään tällä valmennuksella hakea. Eli kiinnostuu omasta elämäntilanteesta ja tulevaisuudesta. Ja siellä taustalla voi olla se opiskelu tai työelämään suuntautuminen.
meidän palvelut yleensä on niinkin tavoitteellisia, että, niiden, että se työelämätavoite niin sanotusti löytyy sieltä, että palvelun tulisi johtaa opiskeluun tai työhön. Tässä se voi johtaa ammatilliseen kuntoutukseen, eli muut palvelut voivat olla sitten jatkona. Sitten kun se laki muuttuu, ei vielä se ei ole mahdollista. Vielä me asetetaan tavoitteita niin, että nuori on se tekijä, se subjekti. Asettaa itse tavoitteensa ja te valmentajat tuette tätä nuorta siinä. Ja me haetaan tällä valmennuksella palveluna sitä, että nuori ja hänen verkostonsa saa käsityksen tämän nuoren toimintakyvystä ja siitä, millä osa-alueella niitä ongelmia on ja miten niitä viedään, niitä asioita eteenpäin, että hän tulee pärjäämään näillä osa-alueilla. Minkälaisia voimavaroja hänellä on arjessa ja hän itsekin tajuaa, missä menee vikaan ja missä hän on hyvä. Sitten lähdetään sille puolelle, että mitkä on ne vahvuudet ja onnistumiset ja muut. Hyvin paljon meillä on ollut tapana tähän mennessä hakea sitä vikaa ja heikkoutta. Verkosto on se, mitä tässä hyödynnetään ja te hyödynnätte, että ne tukitoimet olisi mahdollisimman kattavat myös sieltä puolelta. Tässä on ihan yleistä tästä valmennuksen toteuttamisesta. Eli monesti kysytään meiltä, että onko se kerran elämässä nyt se nuotti. Eli Kelassa on ollut hyvin perinteenä, että on yksi palvelu, joka kerran toteutetaan. Nuottia voidaan. Tämä 20 kerran, kohta tulee vähän rakenteesta lisää, niin 20 käyntikerran paketti, niin sitä voi uusia toistaa, jos se 20 kertaa on käytetty. Se voidaan pilkkoa, voi olla 10 kertaa tätä nuottivalmennusta. Jos te katsotte, että ammatillinen kuntoutusselvitys olisi hyvä toteuttaa siinä välissä, niin se on siinä välissä ja sitten jatketaan tällä nuotilla. Eli me halutaan siitä perinteisestä tavasta eroon, että kun on esimerkiksi nuori ammatillisessa kuntoutuksessa, että hänet jätetään yksin sen ammatillisen kuntoutussuunnitelman kanssa, minkä se selvitys on tuottanut. Vaan nyt se otetaan haltuun teidän valmentajien avulla sitten se suunnitelma, miten sitä viedään jatkossa eteenpäin. Te kannattelette sitä nuorta. Ja tosiaan tämä voidaan toistaa, niin kuin tuossa toisessa kohdassa on, että keskustelette sitten Kelan tämän etuuskäsittelijän kanssa, että mikä se tarve on ja voidaan tehdä sitten uusi päätös. Ja toteutus on 10 kuukauden sisällä käynnistymisestä, Johanna sitä toikin jo esille. Tässä on vielä tämä rakenne ihan yksinkertaisesti. Tämä on tuttu teille, 60 minuuttia, 20 kertaa sisältää nuoren tapaamiset, verkostotyön ja yhteydenpidon. Täällä on vielä enemmän tietoa näistä nuorten tapaamisista, että se voi olla se yksi 60 minuutin tapaaminen tai voitte yhdistellä näitä tapaamisia. Varmaan sen pari tuntia on sitten, olisiko se maksimi, että katsokaa mikä se on tarpeen. Voi toteuttaa muualla kuin omassa toimipisteessä ja se onkin toivottavaa ja suotavaa, että se voi olla nuoren koti, kirjasto, kahvila, mitä te katsotte niin kuin oikeaksi paikaksi. Ja mä itse asiassa vastaan tässä nyt yhteen kysymykseen, joka meille tuli tässä jo etukäteen palveluntuottajalta tähän nuottiin liittyen, että jos nuoren kotona on väkivaltaa, niin onko mentävä nuoren kotiin? Voiko ottaa työparin mukaan? Ja miten tämä tilanne hoidetaan? Niin aloitetaan vaikka siitä, että te valmentajat arvioitte, että jos on näinkin turvallisuusriski siellä kotona, niin sanoisimme, että sinne ei kannata mennä, vaan se tapaamispaikka on sitten joku muu. Ja tässä ei ole olemassa mitään työpareja tässä palvelussa. Sitä ei ole kirjoitettu siihen palvelukuvaukseen. Ja sitten vielä kysyjä kysyi sitä, että jos on työpari, niin maksetaanko tuplakustannukset. No ei makseta, kun ei ole sitä työparitoimintaa. Näin. Mutta tämä herättää varmasti paljon erilaisia kysymyksiä. Et mekään ei osata niinku kaikkea etukäteen, kun palvelukuvaus on tehty ensimmäistä kertaa vähän väljemmin kuin normaalisti, niin ottaa kantaa, että ne sitten vastaillaan näihin kysymyksiin tässä ajan myötä. Tapaamisiin voi osallistua täältä kumppaneilta, ihmisiä jos katsotte, asiantuntijoita jos katsotte sen tarpeelliseksi tai se nuoren läheinen. Ja tapaamisia voi toteuttaa jaksotettuna.
Onko 3 kertaa viikossa, kerran viikossa, ihan miten te katsotte sen tarpeen. Toi, varmaan se alku voi olla semmoinen vähän tiiviimpi, että saa rakennettua nuoren sen luottamuksen ja se suhde lähtee toimimaan. Sitten on mahdollista, että jos näinkin hienosti käytän nuotin aikana, tai jos on 2 nuottipakettia, että nuori pääsisi opiskelemaan tai töihin, niin tätä nuottia voi jatkaa vielä siinä siirtymävaiheessa. Se toimii tällaisena tukimuotona. Me ollaan edellytetty teiltä valmentajilta tarjouskilpailuyhteydessä jo verkostotyötä, ja siellä hienosti tuli näkyviin se, kuinka sitä tehdään näiden muiden toimijoiden kanssa. Ja mä en lue tästä joka täppää läpi, mutta te käsitätte sen, että ilman tätä verkostoa, joka on jo tehnyt nuoren kanssa työtä, niin me ei pärjätä ja te ette pärjää. Eli me painotetaan sitä, että se verkosto on siinä mukana. Me nähdään se myös siitä niistä palautteista sitten, mitä te lähetätte. Mutta voi olla tilanteita, että sillä nuorella ei ole sitä asiakkuutta näihin verkostoihin, mutta jos arvioitte, että se on tarpeen, niin silloin sen asiakkuuden voi käynnistää. Yhteydenpidosta. Tässä nuottivalmennuksessa valmentaja ja nuori pitävät yhteyttä tiiviimmin kuin missään muussa meidän kuntoutuspalvelussa. Ja meillä on tämmöinen slogan täällä, että nuorta ei jätetä yksin. Eli te pidätte nuoren kanssa yhteyttä myös tapaamisten välillä. Itse varmistatte tai sen tavan, millä pidätte yhteyttä. Onko se puhelin vai tekstiviestit vai sähköpostit vai mikä se on, mutta nämä on mahdollisia. Valmentajan työote. Toitte hyvin esille sitä, miten teette ratkaisukeskeistä työtä. Ja täällä vielä toistetaan näitä asioita, mikä voi olla ihan teille ihan päivän selvääkin, että täällä haetaan niitä vahvuuksia, onnistumisia ja osaamista, mielenkiinnon kohteita. Sieltä teidän teksteistä näkyy, että kuinka te osaatte rohkaista ja kannustaa nuorta ja katsoa kohti tulevaisuutta. Toimitte tasavertaisena ja ei ole jättiläistavoitteita, vaan osaatte pilkkoa ne myös pienemmiksi osatavoitteiksi, mitkä on helpompia viedä sitten eteenpäin. Teillä on ymmärrys nuoren verkostosta ja siitä lähipiiristä, ja se tulikin siellä esille, mutta vielä me tätä tähdennetään. Eli jos sanoo, niin te toimitte sen nuoren rinnalla kulkijana, rakennatte luottamusta ja huomioitte yksilönä. Ja se on tärkeää, että se nuori tietää joka tapaamiskerralla, mitä tehdään ja miksi tehdään. Että tätä kannattaa jatkaa, että hänelle perustellaan ne asiat sen takia, että hän ei sitä ajattele, että no eihän tästä ole mitään hyötyä hänelle. Pitäkää nuori mukana siinä tapaamisten suunnittelussa. Hänellä on vaikutusmahdollisuudet siihen, miten ne tapaamiset sitten toteutetaan. Te olette ammattilaisia siinä käyttämään toiminnallisia menetelmiä. Me saatiin valtava kirja, kun me itse asiassa kirjattiin ylös teidän meille tuottamia menetelmiä. Niitä oli niin iso kirjo, että me ollaan kaikkia kohdattukaan koskaan. Mutta täytyy sanoa, että tosi ammattilaisia olette tässä ja toivomme, että te käytätte niitä. Nuorella on nyt turvallinen alusta teidän kanssa rakentaa niitä omia selviytymiskeinoja. Nämä nuoret monesti välttelee epämukavuusalueita ja tämmöisiä vaikeita tilanteita, mutta mä luulen, että teidän kanssaan he joutuvat niitäkin kohtaamaan ja treenaamaan, että siitäkin selviää. Meillä on teemat tuolla palvelukuvauksessa. Nämä 3 pääteemaa on nuoren vahvuuksien ja toiminnan esteiden kartoittaminen, muutosmotivaation vahvistaminen ja ammatilliselle polulle suuntautuminen. Nämä voi kerrata sitten sieltä, eli aina Kelan näissä kuntoutuksen palvelukuvauksissa on jokin sisällöllinen ote. Eli tässä on valittu nämä 3 kohtaa. Jos teillä on vielä enemmän ja varmaan onkin enemmän annettavaa näihin teemoihin, niin kaikki on tervetullutta.
Mutta se täytyy muistaa, että täällä taustalla kulkee aina tämä ammatillisen kuntoutuksen punainen lanka. Eli kyllä tässä pyritään, vaikka siihen nuoreen tartutaan ja viedään eteenpäin, että se johtaisi pikkuhiljaa, vaikkei ehkä tämän palvelun kautta suoraan eikä tarvikkaan, niin tästä eteenpäin kohti sitä ammatillista polkua. Se on sitten eri tilanne katsoa, että mitä välineitä siihen tarvitaan mukaan. Eikä kiirehditä, vaan edetään nuoren tahdissa. Edelleenkin. Ensimmäistä kertaa me voidaan toistaa myös tätä palvelua, jos sillä nuorella on vaikea tilanne. Mutta pääasia, että te kerrotte näistä asioista, minkälaisia mahdollisuuksia nuorella on, että hän ymmärtäisi, että hänkin voi jonain päivänä olla koulussa. Hän voi jonain päivänä olla opiskelija tai työntekijä. Nämä asiat on aika usein näillä nuorilla kadoksissa. Pystytte kertomaan heille näistä kuntoutusmahdollisuuksista ja te tunnette tietenkin omaa aluettanne aika hyvin, mitä muiden toimijoiden palveluita siellä tarjotaan, jos tämä nuori voisi vaikka niistä hyötyä jatkossa. No kun valmennus sitten on siinä pisteessä, että, tai tämä prosessi on siinä pisteessä, että Kelasta on tehty päätös ja te saatte sen kuntoutuspäätöksenä. Otatte nuoreen yhteyttä. Täällä on laitettu viimeistään seuraavana arkipäivänä valmennuspäätöksen saavuttua palveluntuottajalle. Me haetaan tässä pikaista yhteydenottoa, mutta se ei tarkoita tietenkään sitä, että no nyt heti näin, mutta me toivotaan, että siinä ei tule mitään välivaiheita. Ei tule sitä, että otetaan 3 viikon päästä yhteyttä, vaan mahdollisimman nopeasti. Sitä me tässä haetaan. Sovitte nuoren kanssa vaikka puhelimitse sen ensimmäisen tapaamisen. Ja lähdette kertomaan siitä, että mikä mahdollisuus sillä nuorella nyt on. Ja mukaan voi ottaa sen tukihenkilön tai läheisen. Tämähän voi olla pelottava tilanne tavata valmentaja yhtäkkiä. Vaikka täällä nyt me ollaan yritetty haastattelun perusteella, keskustelun perusteella niin kuin pehmitellä tätä lähtötilannetta. No jossain kohtaa mennään prosessissa niin pitkälle, että valmennus myös päättyy. Ja nuori ja valmentaja sitten pohtii, että mikä on jatko. Miten hän pärjää yksin arjessa? Miten ottaa haltuun ne opitut taidot ja selviytymiskeinot? Tavatkaa ihmeessä sitä verkostoa ennen kuin palvelu päättyy. No sitten ollaan tässä Kela-maailmassa, eli täällä tuli kysymyksiä dokumentaatiosta, eli te otatte itse sen dokumentaation haltuun. Teillä on omat järjestelmät, mihin te kirjaatte tapaamiset. Se, mitä me halutaan kooste. Eli tämä kirjallinen kuntoutuspalaute. Ja toivotaan, että siinä palautteessa kuvaatte tätä toimintakykyä, miten se valmennus on toteutunut, miten tavoitteita on saavutettu ja miten tästä eteenpäin. Sitten otatte yhteyttä Kelaan, jos nuorelle on tarpeen jatkoa tälle valmennukselle. Et matalalla kynnyksellä käykää keskustelua tämän Kelan käsittelijän kanssa. Sitten on tilanteita, että valmennus voi peruuntua, keskeytyä. Jos nuori ei aloita sitä valmennusta, tai se on jo alkanut ja vaikka on mennyt 5 kertaa eteenpäin ja keskeytyy, niin neuvotelkaa asiasta tämän Kelan henkilön kanssa. Voitte soittaa siihen Skyperinkiin. Meillä on sitten prosessit siihen, kun me joudutaan se päätös lakkauttamaan. Eli meidän pitää silloin aina kuulla tätä nuorta. Me ei voida tuosta vaan laittaa tätä nuottivalmennusta poikki. Mutta se on Kelan tehtävä. Sitten tässä loppupuolella on ihan tämmöistä yleistä. Tässä oli tästä toimeentulosta, josta jo mainitsinkin, eli kuntoutusraha-oikeutta näille nuorille ei tässä kokeilun aikana synny. Eli nuori saa sitä etuutta, millä hän on, kun tähän valmennukseen tulee. Ja erityistä on, että tässä palvelussa valmentaja liikkuu nuoren luo. Eli tässä me puhutaan nyt matkakustannuksista, eli sille nuorelle ei synny siinä niitä matkakustannuksia. Ja jos niitä tulee, jos niitä yhdistellään paljon niitä, jos niitä tulee niitä matkakustannuksia sillä lailla, että nuori liikkuu teidän luo sinne teidän toimipisteeseen, niin silloin me katsotaan sen sairausvakuutuslain mukaisten kuntoutusmatkojen korvaukset. Mutta mä luulen, että näitä tilanteita tulee tässä kohtaa aika harvoin.
aina pitää varautua. Tulkkaus, vieraan kielen tulkkaus. Meillä on paljon maahanmuuttajanuoria ja tässä nuottivalmennuksessa on mahdollista enintään nyt 10 tulkkauskerralle, eli käyntikerralle, jossa käytetään vieraan kielen tulkkia. Tässä on laitettu näin, että miten me sisäisesti hoidetaan tämä tulkkauksen järjestäminen, mutta kun te saatte tämän kuntoutuspäätöksen, niin päätöksen mukana lähetetään teille tämmöinen tulkkausohje, miten toimia. Ja kun te tilaatte tulkkia, niin tulkkitilauksen yhteydessä on tämmöinen viitenuotti, mikä ilmoitetaan sitten tulkkia tilatessa. Mutta tästä tulee hyvät ohjeet, on laadittu, että ette joudu pulaan. Ja aina voi kysyä niiltä meidän käsittelijöiltä, että miten toimia. Täällä on vielä, että mihin valmentaja ottaa yhteyttä Kela-asioissa ja mistä saa tietoa. Eli jos teillä on näitä ylipäätään tähän nuoreen ja toimeentuloon liittyviä kysymyksiä, myös tästä valmennuspalvelusta voi kysyä, niin vakuutuspiirien Skyperinkiin, joita mainostin tuossa aikaisemmin. Edelleen saa soittaa valtakunnalliseen kuntoutuksen palvelunumeroon, joka on 02069-2205. Mutta sitten kun tämä on kokeiluna oleva palvelu ja tulee henkilöstömuutoksia tai muita sopimusasioita tällä 1.6. alkaa ja tuonne loppuvuoteen asti, niin minun ja Johannaa voi ottaa yhteyttä, ottaa sähköpostilla mieluummin, kun me ollaan aika liikkuvaisia. Ja tuossa on vielä, että miten me tiedotetaan siitä nuottiin liittyvistä asioista tämän nuottivalmennussivuston kautta. Tässä oli tämä koko esitys. Mä sen verran vielä tuossa, ennen kuin lähdette peukuttamaan ja kiittelemään, niin täällä on lopussa kaikki palveluntuottajat. Tämä on niin kuin teille sitten, että te tiedätte, että mitä kollegoita teillä on missäkin. Ja me aina kerrotaan nämä vakuutuspiireittäin. Mä voin sen verran sanoa, että itäisessä vakuutuspiirissä on 11 palveluntuottajaa, keskisessä tuolla Tampereen lähistöllä ja ympäristössä 9. Läntisessä mennään Varsinais-Suomen satakuntaa 11, pohjoisessa 11 ja eteläisessä on 21 palveluntuottajaa, mutta palveluntuottajamäärä ei kerro sitä valmentajien määrää, että valmentajia on paljon enemmän, eli 127 valmentajaa tällä hetkellä meillä kirjoilla. Näin. Mä ylitin ajan nyt. Joo, ei mitään. Ajattelin, että nyt ollaan niin tärkeässä asiassa kuitenkin tässä palvelussa, että tingitään sitten vaikka tuolta lopetuksesta. Tuosta palveluntuottajista vielä sanoisin sen verran, että nämä listat palveluntuottajista tulee sinne nuottivalmennus nettisivulle. Eli yleensähän meillä on palveluntuottajat aina siellä meidän palveluntuottajahaussa, mutta nyt kun on tämä kokeilun vuosi jälleen kerran, niin tämän loppuvuoden ajan niin ne löytyy sieltä nuottivalmennus.fi. Sieltä Kela.fi kautta nuottivalmennus. Eli ne on siellä nähtävillä nyt, eli sitten vuoden vaihteessa, kun tästä, jos ja kun tulee sitten vakiintunut palvelu, niin ne siirtyy sitten sinne palveluntuottajahakuun, mutta sieltä ne myöskin sitten ihan tässä pikapuoli voitte käydä katsomassa, ja toki saatte tämän materiaalin sitten myöskin. Mä kerron tämänkin, että ruotsinkieliset palveluntuottajat listataan myös sinne, koska nämä ohjaamot ja meidän kumppanit heti kysyvät, että mistä me löydetään ruotsinkielisiä palveluntuottajia. Tämä ei varsinaisesti tässä kilpailutettu erikseen ruotsinkielisiä palveluita, mutta kysyttiin siellä sitä ruotsin kielen taitoa. Eli olette kaikki varmaan sinne vastannut juurikin siihen valmentajan tiedot lomakkeelle, että voitteko toteuttaa valmennusta myös ruotsiksi, niin teemme näistä sitten semmoisen listauksen myös. Hyvä. Kiitos, Johanna, Marjaana. Johanna, täällä on yksi kysymys. Voiko sen esittää tässä vaiheessa? Entä jos tehdään niin, että Kati vielä esittäisi tuon laskutusasian, niin otetaan sitten kysymyksiä. Kaikki kysymykset kerralla. Joo. Hyvä.